Joo, tuli pieni ukkosmeräkkä tähän juontotie 9 kohdalle ja tuo neulamäki tuli, että vettä tuloako aisaa. Pesästääköhän kohta, äsken vähän murahtanut. Aika tuntuukin raikkaalta tämmönen vesisäde, kun oli niin hiostava päivä tuossa ja oli kyllä lämpimmin. Oho, nyt vastuu kyllä itsekin tässä näin. Niin hiostava päivä ja tuossa kattelin mittaria niinku tietysti varjopuolella, niin 32 ja karvan verran yli, että oli kyllä niinku ilmeisesti tässä näin niinku tässä niinku lämpimin päivä kyllä näillä kuulilla. Siinä vähän murahti. Harvemmin se tulee tähän ihan päälle, että muista, että milloin se olisi oikein kunnolla paukkunut. No nyt saa kyllä kukat vettä, että ei tarvitse kastella. Ja sitten tuossa on semmonen meillä niin sanottu alaruskakatoksen, niin tuota kulmalla on semmonen sadevesi sammio ja sieltä sitten niin katolta niin tulee torvista sitten tota siihen sammion vettä ja sehän on parasta kukille ja kasveille sitten. Ja se on varmasti nyt ihan täynnä, kun ei kummonen sade tarvii olla, kun se täyttyy ja siinä on semmonen 200 litran sitten muovisaavi sammio. No niin, nyt se rupesikin jo lopettelemaan ja